sinne yleisessään tunnussäveltämme. Näin helppoa on siis tulla Pokemon-kouluttajaksi. Vai onko? Ettei Ash vain olisi liiankin itse varma. Ties mitä sudenkuopia väityy sankarimme poluilla, kun tämä pyrkii kohti mainetta. Tämä tie vie Cerulean Cityin. Suunta on ainakin oikea ja tässä on vielä kirjoitustakin. Tois nämä lapset kirjoittelevat seiniin ja muualle. Mitä sä lukee? Harry oli täällä ja Ash on rääpäle. Tuo Harry saa vielä nähdä taivaan merkeet! Kaunis meisi. Ottaisitteko minut prinssiksenä tänä juhlapäivänä? Tervetuloista. Sanotaan varmasti diamanttiystävän. Parempi kai ilmestyä myöhään, kun ei milloinkaan. Saattohan ainakin tavata minut. Nyt äsken kuumana. Mutta sinulle ei. Olisin mieluiten mistä tahansa muualla. Unohda koko juttu. Anteeksi, mutta mitä lajista puolet tässä huoneessa? Hei, kunnioitusta. Pokemon liigaan johtaa monitie, ja Ash on juuri löytämässä omansa. Tiedä, mitä siinä varrella tulee vastaan, mutta yksi on varma, hän ei koskaan tule unohtamaan.